Meni Jeesuksen meidät taivaaseen tätä murheiden maasta vie. Sana ilmoittaa aivan tarkalle, että sinne on yksi vain tie. Muuta tietä ei ole taivaaseen, ikivanhaan armon tie. Minut myöskin se kodin autuuteen, kerää uskovan joukon vie. Mutta se, että Herra odottaa meiltä viimeisen ajan todisteita sitä, että me olemme kuulijaisia ja tottelevaisia. Tuolla jossakin suututtiin, oliko se nyt Igalisissa vai missä mä suututtiin, tai jossain oliko se Parkanossa, kun mä sanoin, että ei siihen tarvita mitään muuta kuin Jumalan sanan selvä kehotus. Menkää ja tehdään kaikista kansoista minulle opetuslapsia, joka uskoo ja on kastettu, niin kuin tuolla ennen etusivulla muistaakseni. Hän pelastuu. Mutta ne, jotka eivät usko, tuomitaan kadotukseen. Se on Raamatun sana, ja mä oon tuon lappalaisen kanssa ihan samaa mieltä siitä, että se on ainoa ohje, mitä meidän pitäisi. Amen. Niin, ettei siinä tarvita mitään semmoisia sisäisiä, kummallisia väristyksiä ja tärinöitä ja salamointeja ja jyrinöitä ja valoja. Et varmistu se, että onko mun tehtäväni olla Jeesuksen todistaja vai ei. Niin. Ja se on koskee myöskin meitä kaikkia. Menkää kaikkeen maahan. Ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Niin. Jos sinä olet luotu, jos Jumala on kerran luonut tänne maailmaan, niin sinä olet yksi niistä luodusta ja minä olen yksi. Mä ihastelen näitä veljiä, kun heillä on se valtava musiikkitaito ja itsellä mulla ei ole. Mä saan ovikelloa ja puhelinta auttamista. Ovikello on sujuvasti ja puhelinta auttamista. Ja sitten vähän siltä väliltä sitten suuta. Ja no niin, avamikki lentelee. niin. Ja sitä, että he ovat sieltä kotipesästänsä lähteneet näin kauas. Maalle viemään tuomaan tätä ilosanomaa. Ja se on meidän paikka ja meidän tehtävä. Ja mä en ole mikään profeetta, mutta joskus ajattelen, että kun olisikin profeetta, niin, mutta se on hyvä, toisaalta on helpompi, kun ei ole profeetta. Koska profeetta on vastuussa aina siitä, mitä tuonne sitten laskee maailmalle. Minkälaista sanomaa. Mutta voi tulla sellainen päivä, jolloin me kadumme sieltä, että miksi minä en ole ahkerannut. Meillä on rukouksia kuuleva Jumala. Silloin kun mä lähdin tänne Myllypumpuun, mä jätin virkani ja noin 2500 markan palkkaetuni ja luontaisentu asuntoni hommeilla lähdin tänne tyhjempälle. Ja sillä tiellä olen nyt yli 13 vuotta eläkkeellä, mutta silti olen tässä mukana. Olen kyllä monta kertaa pyytänyt kalsin kuvan takapuoleen, mutta ei ole vielä tullut. Se on valhe, jos sanotaan, että se on mun lähtemiseni rahasta kiinni. Vaan se on sydämen asenteesta kiinni. Meillä on Jumala, joka kuulee meidän rukoista, jos me rukoillaan todella oikein tosissamme. Jos me sanomme Herra, että mä haluan lähteä ja mä haluan palvella, mä haluan viedä sinusta evankeliumin sanomaan. Se ei ole rahasta kiinni. Herra, tavalla tai toisella järjestää se asia, se on ihan varma asia. Me ollaan monien tässä vuosikymmenien aikana, kun ollaan kuljettu tuolla, me ollaan nähty se, miten Herra toimii. Mutta se on meidän sydämme asenne. Me asennoidumme niin, että mä voin jäädäkin huillaan tänne kotiin ja lepää sohvalle. Sohvalle, kun mulla ei ole nyt matkarahoja niin paljon kuin tarvitsisi. Mutta se ei ole totuus, etteikö Jumala kun antaa. Sulla on sitten pieni Jeesus.
ala uskomaan siihen, että meillä on vapahtaja, jolla on kaikki valta. Me kiitämme myöskin, rakas taivaan isä, me kiitämme katetusta pöydästä ja kaikista niistä sisarista, jotka ovat pöydän kattaneet ja ruoan valmistaneet tai perunat kuorineet meidän puolestamme. Kiitos Jeesus, rakas, että sinä siunaat aivan jokaista ja sinulla on myöskin tämä ruoka, se on sinun lahjasi. Ja me ylistämme, Herra, sinua, että sinulla on suuria ajatuksia vielä tässä lopun ajassa. Sinä haluat pelastaa tuhansia sieluja tässäkin maassa ja Suomen ulkopuolella. Mutta anna meille, rakas vapahtaja, anna meille niin monta kuin meitä on tässä kuulemassa, niin anna meille alttiuden kengän ja anna kuulijainen nöyrä sydän, että me olisimme valmiit palveluksen työhön ja erilaisiin tehtäviin, kun sinä, Herra, siihen meitä olet lähettämässä. Jeesuksen nimessä, aamen.